Se on kallo yksi täällä näin, tässä näin. Ja tänään me yritetään tehdä makaronilaatikkoa 5/5. Joten ihan eka, meillä ei ole makaroneja ja meillä ei myöskään ole autistinen. Meillä ei ole täällä pinnalle vaaditaan juustoa. Joten me otetaan Olavi, Olavin uusi näyttelijä, ja me lähdetään kauppaan. Lähdetkö Ponsi munkaan kauppaan? Hamburger. Oot se vähän kallu. Tietysti me voitais ottaa... no ei täällä olekaan sitä toista näyttelijää. Täällä mennään Olavin korvikkeen kanssa. Olavin uusi näyttelijä. Se löysi täältä jotain. Tää on muuten trippaava. Kattokaa tota autotallia. Sillä on silmät. Olen saapunut kotiin. Me ostettiin hot rod. Paketti makaryyns. Ja pirkka juustoraaste. No niin, nyt me keitetään noit makaryllei, 5/5, sen pitäisi onnistua vielä, mutta tosta lopusta mä en tiedä. Mut mä kävelin tänään mun vanhan yläasteen ohi. Ja mä en tiedä teistä, mutta näyttääkö teidänkin mielestä joka vuosi seiskaluokkalaiset pienemmiltä ja nuoremmilta kuin edellisenä vuonna? Ja sitten, siellä oli bussipysäkillä semmonen jäbä, joka kuulosti täsmälleen siltä jätkältä, niin kuin täsmälleen sama. Ja se huus vaan mulle, Jusu, oma! Mä voin hyvin ymmärtää, että miksi ihmiset on ottanut näitä kissoja niin kuin itselleen, kun kelaa, kun sä törmäät, sieltä niin kuin metästä tulee tämmönen näin, varastaa sun kinkun. Voitko sä olla tälle vihanen? Kyllä, koska Maki on kusipää. Maki on ihan tyhmä. Mä tajusin nyt, kun mä oon kävellyt sinne kauppaan ja takaisin, että mä unohdin ostaa ketsuppia. Vähän harmittaa. Joo. Siellä on uumenissa elämän siemen, eli macaron, latikon, macaron. Rottien lempiruoka siellä niin. Tuleeko nälkä? Macaron for macaron box is ready. Where's kissa, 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 kissa. Tässä meillä on naudan jauheliha. 900G, jonka pistämme paistinpannulle. Kissa, sä olet tiellä. Mä kompastuin kissaan. Kuka yllättyi tästä asiasta? Onks tää Santun uusi näyttelijä? Kenen uusi näyttelijä tää on? Kisse. Kisse, kisse, kisse. Joo. Ja Ponsi myös. Siis Olavi. Olavi myös. Hei, älä syö sitä jauhelihaa! Kissa! Kissa! Se on vähän kuivaa se. Ei olisi pitänyt jättää sitä pakettia auki jääkaappiin. Tämän olemme oppineet. Meillä ei myöskään ole kunnollista voita, joten... Also, Alisan näyttämä lifehack. Teet tommosen kolon tähän, niin sä pystyt laittamaan sen jääkaappiin ton veitsen kanssa, kun se mahtuu tohon. Alisalla riittää lifehackia. Varmaan kun se on nainen, niin se tietää, miten keittiössä toimitaan. Nyt me olemme valmiita pilppomaan yhden kappaleen sipulia. Mä tein tän pari päivää sitten ja mä en tiedä näkyykö tosta se ero, mutta mä leikkasin tästä peukalosta niinku oikeesti tommosen, niinku tää on parantunut tässä jo pari päivää, mutta mä oikeesti leikkasin sen mukavan kokoisen palan tästä irti. Koska täällä, toisin kuin kotona, nää veitset on aika teräviä. Ja mä huomasin sen vähän nyt kantapään kautta, mä en tiedä. Miten se on mahdollista, että tossa kohtaa peukaloa ei ole paljon tuntoshermosensoreita, koska se ei sattunut juuri ollenkaan. Mutta, niin, ei sillä, että mä fleksaan, että mä olisin mikään voimamies, mutta eikö ole hassu, että luulisi, että tässä kohtaa peukalo on paljon, olisi paljon hermoja ja se sattuisi paljon. Mä voisin ainakin itse olettaa, että se on semmoinen kohta peukaloa, minkä pitäisi tuntea asioita. Mut nyt olemme valmiina leikkaamaan sipulin, ja tällä kertaa toivottavasti ei sormea. Semmonen hassu juttu, että mä oon 18 ensi torstaina, ja mä teen jonkun Ebin videon, missä mä käyn ostaan. No siis mä teen kaiken, mitä kukaan ei ole tehnyt ennen 18 vuotta. Tietysti, koska se on laitonta, niin niitä on käytännössä mahdotonta tehdä.
tai siis on täysin mahdotonta tehdä näitä asioita. Mä muun muassa aion pelata GTA Vitosta ekaa kertaa. Mä aion katsoa pornoa ekaa kertaa. Mitäköhän muuta? Mä astan tähtisädetikkuja. Mä en usko, että mä löydän mistään lakritsipiippuja. Mut ne olis kanssa eeppisiä, koska se on aika gangsta. Tässä tietysti aika innoissaan, koska nyt sitten kun 11. päivä vaihtuu 12 kello 00, niin mun aivot välittömästi kehittyy aikuisen tasolle. Musta tulee älykäs. Mä pystyn hallitsemaan alkoholin käyttöä, mitä ei pysty alaikäisenä tekemään. Mä pystyn hallitsemaan raha-asioita, mitä ei pysty alaikäisenä tekemään. Mä olen välittömästi napsahduksella, musta tulee valmis kuljettamaan autoa, koska täytän 18, niin sitten musta tulee vaan responsible adult, ja nyt kyllä sipuli sätii. Kattokaa nyt tätä näyttää, 5/5 porvari herkulta on. Tähän piti tulla 2 T-lusikallista tiniämiä, mutta ne vähän levit. Niin onneksi se tippui tän päälle, mutta siellä on nyt, toi on silti vähän enemmän kuin 2 T-lusikallista, niin no en mä tiedä, se nyt maistuu sit paljon. Onkohan tämä kulho riittävä meidän makaronboksille? Sen näemme kohta. Kyllä ne silleen just sinne mahtuu. Mitä meidän pitää tehdä seuraavaksi? Meidän pitää sekoittaa munamaidon ainekset keskenään ja kaada se jos vuokaa. Tarkoittaako se, että muna ja maito yhteen, koska mä en tajua tarkenna vamma. Tosiaan, tää maito on nyt tässä ja sen pitäisi olla tässä. No, siitä tulee maidotonta. Mä kaadoin sinne nyt kaikki kermat, mitä mulla on. Se ei ole vieläkään siinä kohtaa, missä sen pitäisi olla. Ja mä en tiedä, niin korvaako kerma yhtään maitoa. Mutta siitä tulee nyt aika kuivaa salee. En mä tiedä. Mä myös läikytin, mun pitää oikeasti siivata tää lattia. Mä läikytän täällä aivan absoluuttisesti kaiken. Siellä on nyt kananmunat ja me vispataan sitä. Niin sinne piti mennä vielä suolaa. Tässä on vieläkin tinjamia tässä näin. Niin saadaan nyt varmasti se tinjamin maku sinne. Toi nyt tän tunkkaa sille tinjamille. Se oli yksi lusikallinen noi. Sielläkin on nyt tinjamia. Niin birust. Tässä on tinjamia nyt varmaan 8-kertainen meidän pitää olla. Ja koska me ei voida nauttia tästä ruuasta ilman ketsuppia, niin meitse lähtee nyt sillä välin, kun tää on uunissa, niin käveleen ja hakeen ketsuppia. Pitetään saada tää tasaisesti tänne, vaikka mä en tiedä, onko siinä mitään merkitystä. Tuli muuten sekoitettu, tossa on selvä kelttuainen vaan lilluu tossa tän makaronilaatikon päällä. Mutta sehän ei meitä haittaa, koska tää ei oo mikään gourmet-kokkishow, vaan tää on jusukokkishow. Onsi, arvaa mitä? Me ollaan menossa päivälenkille numero 3. Mä luulen, että Ponsia ei kiinnosta. Ainakin Ponsi on lenkitetty tosi hyvin. Mä en tiedä, mainitsinko mä jo, että mä täytän 3 päivän päästä, eli ensi torstaina 18. Mä taisin mainita sen jo. Mulla on vähän kultakala-aivot. Joo. Ketsuppimiehet juoksee. Matka kohti ketsuppia. Täällä mennään kohti ketsuppia. Ponsikaa hakemaan ketsuppia. Ja ehkä vähän juustoa. En mä tiedä, ehkä salaattiaa. Me ollaan saatu K-kaupasta maagisesti Lidlin kassi meidän ostokset. Mä just tajusin, mun piti ostaa sellainen laatikkosalaatti tän ruuan kanssa, mutta mä unohdin sen. Et vähän harmittaa, mutta ei harmita onneksi. Joten se oli kaupassa käynti 2, ja se oli kun Ponsi kävi aamulenkillä. Sitten me käytiin päivälenkillä, sitten mä muistin, että mun pitää käydä kaupassa, niin mä otin Ponsin mukaan. Ja nyt mä otin Ponsin uudestaan mukaan kauppaan, mutta me juostiin koko matka, ettei toi palaisi tuolla uunissa. Mutta ostokset 2. Me ostettiin maitoa, me kaadetaan tonne se lisämaito. Siellähän on nyt siis 2 eri maitoa, koska tuolla oli 2 semmoista niin kuin melkein tyhjää tölkkiä. Niin me kaadetaan nyt sinne 3 eri maitoa. Siellä on myös kermaa, koska siellä oli kermaa ja se näyttää vähän maidolta. Sitten me ostettiin raejuustoa, sen mä muistin, tästä mä oon ylpeä. Sitten me ostettiin pirkka tomato ketchup, koska me oltiin tarkkoja ja me otettiin pirkka. Ja sitten meillä olisi täällä 50 sentin hampurilaisia, mitkä ei liity mitenkään tähän, mutta mä ostin ne. Mä nyt en yhtään muista, että kuinka paljon mä laitoin sinne maitoon, mutta
pistetään nyt vaikka semmoset, en mä tiedä, 500. Se on varmaan jo puolet tästä tölkistä, mutta pistetään sinne ton verran. Seinään mä silleen samalla tavalla näen imenmaitoa, joten tää saattaa olla virhe. Siellä nyt näyttäisi olevan aika paljon maitoa, mutta toivotaan, että se tekee sille jotain, eikä se jää tolleen lillumaan. Just tajusin, että meidän pitäis kai laittaa nääkin tohon päälle, että sen olisi voinut tehdä samalla, mutta me nyt avataan se uudestaan. Hei pom pom, hei. Seinähän pitäisi nyt valmis olla, mutta aika ikävästi tohon on jäänyt maitoa lillumaan, niin ehkä me annetaan sen vielä olla hetki siellä. Siinä se nyt on. Ruuan taso vastaa kokkaa ja nälykkyysosamäärää. Me otetaan tää. Okei, ne tippu lattialle. Tää on vähän maitosaa tosiaan. Maidot ei ilmeisesti imeydy enää siihen tietyn vaiheen jälkeen. Mutta me nyt maistetaan meidän. Se on ihan hyvä, maito on hyvä. Me nyt maistetaan tätä. Täytyy sanoa, että kaikesta huolimatta se maistuu vieläkin tolle makaronilaatikolle ja se on makaronilaatikkoa aika hyvää. 3/5.